Hinnala Pentti! Terve, terve! Ei muuta kuin mene. Käy istumaan sinne tuolille vaan. Niin. Olinkin tuossa äsken kattolina heti kätelestä. Sinulla on vähän tuo rannan ajetuksi, niin pannaanpa siihen yksin tei kortisooni tuollaan noin tuossa. Noin, niin kyllä se siitä asettuu. Tai mitä sinulla oli äänipainuksessa niinkö? Katsotaanpa sinne kurkkuun mitä se sanoo se kurkku, joo. No on punainen kyllä, joo. Ja peitteitä ei näy, eikä sen puoleen kyllä patillakaan. Että katsotaanpas vähän niitä poskia. Joo, nää on ihan märät nää posket. Kallistapa päätä pikkusen taaksepäin, niin punkteerattaanpas tuosta noin. Pikkusen rusahtaa vähän tuollaan noin ja tuosta toinen sieraan, niin annetaan vähän aikaa olla. No kyllä ne valmiita nyt on. Ja nyt kun nykästään piikit pois, niin kyllä se siitä... Joo, oikein tuli räkkää reilusti, niin kyllä se siitä kuule alkaa lukkiutumaan, että kahtoo tässä mulla on tuota ylipainoakin pikkasen tuolla ja äänikerta ei kule, niin laitetaan sulle kuule liikuntareseptiä 2 kertaa viikossa puolimaratoon, niin eihän näin kevyesti aluksi, niin alkaa ääni kulkemaan ja tuo maha lähtee pois. Se on kuule diabetes hyvin äkkiä lähelle ja syvää vikaa tuommoisella tuolta, niin pistetään tuosta sulle kuule liikuntareseptiä tuolta 3 kuukautta nyt näin aluksi, niin katsotaan sitten jatkoa sitten siinä, että eikö minulla ole tulostin päällä vai mistä se johtuu, että tää ei nyt ala oikein toimimaan tää systeemi, niin ootapas siinä vähän aikaa, niin kyllä se siitä ruppee lähtemään, niin jaha, puhelinkin soi sitten, että kukas tämä on? Jaa, Veikko. No terve Veikko. Ai Tarmojen vuosikokous tänään. Minulla olisi kyllä vähän kiire sinne Savonlinnaankin, sinne seminaari pitäisi lähteä pitämään sinne niin. Savonlinnaan asti niin. Arajärven Penttikin tulee Tarjan kanssa sinne. No minä yritän kerätä sinne Tarmojen kokoukseen ennen kuin minä lähden sinne Savonlinnaan. Niin. Mutta nähdään siellä sitten. Hyvä. No niin. Hei. Tarmojen kokous meinas unohtua ihan kokonaan. Kuule, tässä on tämä sinun resepti ja ei muuta kuin siitä nyt vaikka het saman tien kuule niin munaravia kotiin ja ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa ja palataan sitten asiaan, jos tarve vaatii, niin minulla nyt olisi vähän kiire, pitää mennä tuonne Tarmojen kokoukseen, sinne Arajärven Penttikin tosiaan tulee se. No niin, hei. Ei muuta kuin tänne päin. Niin, hei Pentti. Joo, tosiaan, niin tää Pentin kanssa viimeksi juteltiin, että sitä partaa kutittaa, niin olisikohan se partasieni, niin pitääpä kahtua tuosta Pentille. Salava mokkaan siihen naamaan. Itse asiassa se kyllä voisi olla vaikka hiivaakin. Pitääpä ottaa tuosta varmuuden varaksi pari emätin puikkoa tolle Tarjallekin matkaan tuonne taskuun, niin kyllä se Pentin parrankutina siitä sitten loppuu. Eiköhän se ollut tämä päivä tässä. Hoitaja! Minä lähden nyt Tarmojen kokouksiin ja sitten sen Savonlinnaan. Huomenna tullaan taas.